Mä olen Eppu ja mä olen aina halunnut auttaa nuoria. Ja nyt mä olen lähtenyt mukaan tämmöisen Diakonissalaitoksen Amikoro-projektiin. Ja se oli niin kuin kerrasta selvä. Kuulin radiosta tästä projektista ja lähdin mukaan auttamaan nuoria selviytymään elämässä eteenpäin. Ja tässä ei tarvitse olla mitään koulutusta, tarvitsee olla halu auttaa ja olla itsensä kanssa sinut. Me ollaan tehty ihan arkipäiväisiä, mutta kivoja asioita yhdessä. Mun nuoren kanssa me ollaan käyty taidenäyttelyssä, me ollaan istuttu kahvilla, mietitty elämän perusasioita ja parannettu maailmaa. Me ollaan käyty valokuvanäyttelyssä, me ollaan käyty luontoretkellä Nuuksiossa ja taidekahvilassa ja näin. Ja se on tuntunut tosi hyvältä, että on päässyt lähelle nuorten elämää ja voinut olla apuna ja tukena sellaiselle nuorelle, jolla ei ole aikuisia. Tarkoitan itseään selvästi aikuisempia ihmisiä omassa elämässä.